Heti vasen helppo, 150. Vasen eri, 100. Vasen K, 130. Oikein nopee, piru pitkä, 8. Oikein nopee. Piru pitkä, 8. Oikein K, piru pitkä, pyöreä, 100. Vasen K, pitkä, pyöreä ja oikein eri. 162. Vasen M yli, piru pitkä heittää, pidä ja oikein M. 4. Vasen plus pitkä, 7. Oikein M pitkä, 152. Oikein eri, piru pitkä, 8. Vasen plus pitkä, 7. Oikein M yli pitkä, 6. Vasen eri yli, 4. Vasen eri, nyppy täys, 160. Vasen M, 100. Vasen K, perkeleen pitkä, yli 2. 7. Nyppy täys, 6. Vasen helppo, 5. Pikkunyppy keskeltä ja oikein eri, 7. Vasen täys miinus 280. Oikein K, 6. Oikein eri pitkä, 170. Vasen M pitkä, 8. Oikein K, perkeleen pitkä, kirraa, pyöreä. 360. Vasen hidas, 4. Vasen hidas. Oikein helppo yli, 6. Vasen helppo yli, 5. Pikkunyppy ja oikein eri pitkä, 140. Vasen eri yli, pidä, heti oikein M, 100. Vasen M yli, 8. Oikein M yli, 200. Nyppy keskeltä, 8. Lyhyt oikein K, 6. Pikkunyppy ja oikein helppo, 100. Pikkunyppy ja vasen nopee. 130. Lyhyt vasen yli, 4. Oikein K, perkeleen pitkä, siis pirun pitkä. 6. Vasen eri yli, 6. Vasen nopee, 5. Vasen eri, 4. Nyppy täys, 4. Tuplanyppy täys, 4. Patti. Heti oikein M, pirun pitkä, lopussa yli suoraksi, 7. Vasen eri, yli, 6. Sidon nyppy ja oikein eri, 200. Lyhyt vasen, sumppu, heti oikein K. Heti vasen K pitkä ja oikein hidas. Ja vasen hidas. Heti oikein M pitkä. 4. Vasen hidas pitkä. Ja oikein M, 100. Pikkunyppy täys, 100. Nyppy täys, 160. Tuplanyppy täys, 602.
vasen nopea risteys. 7. Hyppy täys. 320. Pikkunyppy täys keskeltä. Vasen eri. Perkeleen pitkä. Pidät. 5. Oikein nopee. 4. Oikein nopee. Pikkunyppy täys. 5. Oikein M lopussa yli suoraksi. 5. Vasen M yli pitkä ja oikein plus yli 9. Oikein eri yli heittää pitkä. 100. Vasen K 6. Pikkunyppy täys alas. Oikein 7. Oikein K. 100. Oikein helppo. 201. Vasen plus yli 120. Oikein eri pitkä 4. Pikkunyppy täys 100. Vasen helppo yli jarru 5. Vasen M. Pitkä. 5. Lyhyt oikein heti vasen plus. Ja oikein helppo 5. Oikein täys miinus 7. Lyhyt oikein paha silta. Heti vasen M. Heti lyhyt oikein ja vasen nopea silmille. Pikkunyppy keskeltä 4. Oikein M putoo 120. Vasen K piru pitkä yli 6. Oikein eri yli. Oikein eri yli 172. Nyppy keskeltä 4. Oikein M putoo 7. Pikkunyppy täys 7. Oikein vasen täys miinus 100. Vasen täys miinus yli 120. Oikein M yli 8. Nyppy täys 4. Oikein helppo yli hyppää ehkä 8. Vasen M pitkä 8. Nyppy täys 8. Nyppy täys 6. Oikein M 8. Vasen M. Perkeleen pitkä yli hämää. 8. Oikein eri yli pitkä 4. Oikein eri yli pitkä 4. Nyppy keskeltä ja vasen eri pirun pitkä. Yli lopussa kirraa. 110. Oikein eri tärkeä. 100. Nyppy täys 200. Nyppy täys 200. Vasen M pitkä. Vasen M pitkä 4. Nyppy täys 140. Tupla nyppy täys 100. Oikein M pirun pitkä lopussa yli suoraks 71. Nyppy ja vasen eri. 7 oikein M. 120. Oikein K pitkä pyöreä lopussa yli suoraks. Ja tupla nyppy täys 300. Nyppy täys 480. Vasen K piru pitkä sumppu silta. Pidä. Vasen K piru pitkä silta. Sumppu. Pidä. Hop. 140. Oikein K pitkä. 5. Nyppy täys 230. Oikein nopee pitkä.
Ja pikkunyppy täys 8. Pikkunyppy täys 222. Nyppy, heti vasenkoo pitkä, putoo. 4. Vasen eri pitkä, putoo, vasenkoo. Vasen eri pitkä, 4. Oikee koo, 100, jarru. Nyppy keskeltä, oikee koo pitkä, jarru. 4. Pikkunyppy täys 5, vasen nopee pitkä, putoo paikko. 120. Oikee helppo, 200. Nyppy täys ja vasen eri pitkä alas 6. Oikee M yli heittää. 5. Oikee nopee. Ja vasen koo pitkä pyöreä. 6. Pikkunyppy täys 100. Maali 100. Toivottavasti se nyt tuli nopeammin.